Tervetuloa tähän uuteen videoon. Tässä videossa mä tuun esittelemään teille mun uuden television, ja tää mikä tahansa televisio, vaan pelitelevisio. Me lähdetään unboxaamaan tätä näin ja tsekataan minkälaiset speksit siitä löytyy. Ja tähän video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Samsung Suomen kanssa. Samsung lähetti mulle tän television, joten katsotaan minkälainen pelitelevisio tää on ja minkälaiset speksit ja mitä tää sisältää. Joten lähdetään unboxaamaan ja tästä lähdetään. Let's go! Näin. Okei. Okay. Tää on seuraava osio. Ja tää menee sitten tänne näin. Sitten pistetään nämä ruuvit. Tässä on One Connect-boksi. Tässä on kaikki nämä liittimet. Virtajohto laitetaan tonne noin. Eli mä voin nyt päättää, haluanko mä laittaa tän ton television taakse, se omaan kohtaan, missä se pystyy olla siinä standissa kiinni, tai sitten erikseen johonkin sivuun, jos mulla on tarve, että haluaa laittaa siinä sivuun, niin se onnistuu. Tässä on niinku erikseen tällainen pidempi johto, mutta jos mä nyt laitan tän tonne taakse, mikä on mun vaihtoehto tässä kohtaa, niin odotetaan tää lyhempi, joten asennetaan se ja laitetaan televisio päälle. Tässä tää on, pistää nyt se tonne taakse, ja laitetaan johdot kiinni. Nyt ollaan asetettu tuo TV paikoilleen, virtajohto on kiinni. Nyt otetaan tuo näyttökalvo irti, joten tää on varmaan kohta, mistä monet tykkäätte. Tässä on mikkiä. Lähdetään avaamaan. Tässä kyllä tuli hiki, pakko sanoa. Wow. Joo, nyt voin rehellisesti sanoa sen, että tää oli oikeesti niinku älyttömän helppo prosessi. TV oli kyllä todella kevyt mun mielestä, tosi simppelit ohjeet. Ja mun mielestä nää oli todella silleen, että nää ymmärtää ihan kuka tahansa, että noi oli niinku niin selkeät. Kaikki johdot, mihin pitää pistää, niin onnistui tosi helposti. Joten nyt on sen aika, kun me käynnistetään tää TV ensimmäistä kertaa ja katsotaan mitä tapahtuu. Minkälainen tää intro oikein on? Siellä löytyy Samsungin logo Neo QLED. Ja nyt mä aiotaan kirjautua tohon televisioon tässä näin ja katsotaan mikä tää prosessi on. Vaihtoehtona oli kirjautua kaukosäätimellä tai puhelimella. Valitsin puhelimen. Kirjautumisessa meni muutama minuutti ja televisio oli sitten jo valmis käytettäväksi.
Muutama päivä on kulunut siitä, kun toi TV asetettiin tuohon paikoilleen. Mä oon päässyt nyt rauhassa testaamaan tätä televisiota. Mä oon päässyt nyt katsomaan vähän televisio-ohjelmia, elokuvia, pelannut pelejä ja päässyt nauttimaan just tämän television omista hyvistä uusista ominaisuuksista, eli tuosta 144-hertsisestä näytöstä 4K-resoluutiolla. Ja myös tässä televisiossa on sisään rakennettu Xbox Game Pass Cloud Service. Eli jos sä haluat päästä pelaamaan Xbox-pelejä, sä tarvitset Xbox-ohjaimen ja tietenkin tämän maksullisen subscription-based-ohjelman tähän näin aktiiviseksi, niin sä pääset pelaamaan noita pelejä suoraan telkkarilla. Aika siistiä mun mielestä. Eli konsolia ei tarvita tämän television kanssa, jos haluaa pelata Xbox-pelejä, niin tällä se onnistuu. Mun mielestä tää on aika tulevaisuuden juttuja. Nyt mä haluan kertoa ja esitellä vähän teille tarkemmin tuosta televisiosta, noista pekseistä, mitkä on noin ominaisuudet kaiuttimista. Ja tää lähdetään niitten pariin, katsotaan minkälainen tää TV on. Joten mennään katsoa vähän tutkia. Kertojaskouppi. Kiitos. Tässä televisiossa ominaisuudet loistavat parhaiten juuri pelaamiseen. Kuten mä mainitsin tuossa aikaisemmin, että tässä televisiossa on varustettu gaming monitor speksellä, joten se meinaa myös, että televisio mahdollistaa erittäin pientä viivettä, jonka on myös kans huomannut, kun on itse pelannut pelejä. Tässä televisiossa on myös todella tehokas prosessori, eli tää Samsungin Neural Quantum Processor 4K, joka mahdollistaa siis tän television kuvan laadun, että se on hyvin tarkka ja tekee siitä entistäkin tarkemman. Televisiossa on myös sisäänrakennettu 8 kaiutinta, jotka mahdollistaa erittäin hyvää äänenlaatua justiin niin kuin elokuvissa ja pelaamisessa. Ja nämä kaiuttimet mahdollistaa myös 3D-äänen. Mulla on myös erikseen hommattu tällainen Samsungin soundbaari, ja tämän television kanssa ne pystyy yhdistämään toisinsa samanaikaisesti, eli televisiosta tulee ääntä, ja myös tosta soundbaarista, eli siitä elämyksestä tulee entistäkin suurempi. Tässä televisiossa on toi ominaisuus toi Gue Symphony, joka siis mahdollistaa tän molempien kaiuttimien samanaikaisen toiston. Tässä on television kaukosäädin. Kaukosäädin on hyvin simppeli ja moderni. Takana löytyy aurinkopaneeli. Kaukosäätimen pystyy ladata auringonvalolla taikka huoneen kattolampulla. Ja paristoja tässä ei ole, joten sä pystyt sen ladata myös USB-tyyppisellä. Tässä mä näytän teille, miten saadaan pelivalikko aktiiviseksi. Eli panetaan tuota play and pause-nappia muutaman sekunnin. Pup, nyt tuli meille se valikko tohon näkyviin. Täällä sä pystyt sitten säätämään tuota syöttöviivettä, pelikuvatilaa, näytön kuvasuhdetta, minikartan zoomausta, äänilähtöä, käyttöopasta ja täällä on lisää myös peliasetuksia. Kun oot asettanut maksimi FPS:n konsolissa, niin tästä sä pystyt viimeistään nähdä sen, että onko se aktiivinen. Television pystyy myös asentamaan seinään erikseen saatavilla tää Samsung SlimFit Wall Mountilla. Tässä oli tää Samsungin televisio gaming monitor spekseillä. Käytiin vähän läpi ominaisuuksia ja miltä tuntuu toi itse televisio elokuvien parissa ja niin edelleen. Linkki löytyy tähän televisioon tuolta descriptionissa. Käy ehdottomasti tutustumassa tähän televisioon. Ja jos sulla on jotain kysyttävää, niin mä mielellä halusin vastata sun kysymyksiin. Pistä vaan kommentteihin jotain liittyen tuohon televisioon ja niin edelleen. Mut hei, kiitos Samsungille tästä yhteistyöstä. Oli todella kiva tehdä tätä näin ja nähdään hei katsojat seuraavassa videosta. Se oli sitten tältä kertaa. Ciao, ciao!